Tää on Raija Jai. No niin, ollaan Raija Jai saarella. Tämä ihana paratiisisaari, jossa on valkoista puuterihiekkaa. Ja äsken käytiin tuolla snorklaamassa. Ja sen jälkeen käytiin syömässä tuolla päin paikassa, jossa oli todella hyvä ruoka. Ja nyt meillä on 2 tuntia aikaa täällä olla. Ja täällä on sitten näitä saaria, vuoria ja palmuja. Ja on todella kuuma, varmaan 40 astetta.